Moro moro, meitsi on Xo ja mä tuun tekemään nyt YouTube-videoita teille. Ja se mitä mä tuun tekemään on pelivideoita, blogeja, mahdollisesti vocal-covereita, kunhan opin nyt aluksi edes örisemään kunnolla. Ja sitten tuun striimaamaan nettiradiota ja striimaamaan Twitchissä. Ja se nettiradio ja Twitchiin tulee, niin kahteen tulee ilmoitusta YouTuben kautta nyt sitten jatkossa, ja pelivideoita mä rupean tekemään, kunhan mä saan nuo ohjelmat asenneltua ja saan rekordattua jotakin YouTube-kelpoista materiaalia peleistä, kuten Hitman, Borderlands, mahdollisesti Left 4 Dead 2 ja jotain sen tyyppisiä pelejä. Ja mikä saa mut nyt innostumaan tästä tämmöisestä, niin on se, että meitsi striimaili tuossa ja sitten porukka rupesi kyselemään, että onko sulla Tube-kanavaa ja meinaatko tehdä videoita sun muuta. Sitten mä sanoin, että no hei, mulla ei oo vielä Tube-kanavaa, mutta kyllä mä varmaan semmosen teen. Ja nyt se on tässä näin. Mulla on nyt Tube-kanava. Vähän hermostuttaa, mutta eka video, mutta kuitenkin. Ja innostus kans lähtee siitä, että on kattonut Colorhammerin ja Raitserin ja Factorin ja Adrinexin ja tämmöistä videoita, ja tuli semmonen olo, että hei, mäkin voisin kokeilla samanlaista hommaa, ja tässä sitä nyt ollaan. Nyt ei auta enää katua. Ja jos ei homma toimi, niin sitten ei toimi, mutta yritän parhaani ja tästä tää lähtee. Kiitos kaikille.